Ehdottomasti on samaa mieltä pitkään sitten niin puhunutkin, että onhan se, niin se syksy sellainen hetki pelaajalle, jolloin pitäisi miettiä sitä, että mitä siinä päkii, millaista päivitystä siinä tarvitsisi tehdä. Ja siellä tietysti muutamia asioita, mutta jos ihan miettii meidän lajia, niin nythän me ollaan tultu yli sen murroksen, että golf ei ole enää kesälaji. Nyt kun kentät laittaa itse pikkuhiljaa pakettiin, tulee pimeä, tulee kylmä, niin pelaajat siirtyy nyt sisällä pelaamaan. Ja sitten jos miettii sitä fittaustapahtumaa, mailla hankintaa, niin meillähän on nyt se kesäkausi takana, paljon pelaamista, paljon lyömistä, niin se lyöminen on vakioitunut. Ja kun tullaan siihen itse fittaustapahtumaan, mikä on pieni, stressaava tekijä myös, niin silloin kun se pallo tottelee sitä pelaajaa, se on sille pelaajalle paljon mukavampi. Totta kai se on ymmärrettävää, että kun me ollaan siellä helmi-maaliskuussa, lumet alkaa sulamaan, päivä alkaa pitenee, golfmessut tulee, se kiima alkaa kasvamaan, niin totta kai se on ihan selkeää, että silloin aletaan miettiä niitä hankintoja. Mutta jos ei siellä ole sitä talveaikan sitä toistoa takana, niin se on helposti vähän se fittaus tapahtuu semmoinen turhauttava, jos ei se pallo tottelekaan sitä pelaajaa. Totta kai me saadaan tuloksia aikaa ja tiedetään, mitä se pitäisi tehdä, mutta se on sen pelaajan kannalta paljon mukavampaa. Ja sitten kun me tehdään se syksyllä se hankinta, niin meillä on koko talvikausi, jos vaan mahdollista, niin lyödä ne mailat sisään. Eli päästään sisään lyömään, jos on vaikka rautasetti, niin saadaan mailon mitat, päästään vähän fiilistelemään, että miten ne mailat käyttäytyy, kun me lyödään sitä korkeat matalaa kierteitä. Ja kun me päästään siihen kevääseen, niin sittenhän me vaan todennetaan ne mitat mailoilla, fiilistellään, että miltä se tuntuu, kun me lyödään nurmelta, mikä se kontakti nurmeen on. Ja sitten sen jälkeen aletaan pelaamaan, nautiskelee. Niin sen takia se syksy on äärimmäisen hyvä aika miettiä ne välinehankinnat ja päivitykset.